Ja, olkaa hyvät. Meillä on täällä Amandassa semmoinen käytäntö, että päivän kuumin asiakas syö ilmaiseksi. Kiva nähdä, kumpi meistä on se kuumin. Toi on ihan sikasi. Älä viitti. Tykkäät kuitenkin. Mä oon vissiin ainoa mies täällä, joka flirttaile sulle. Niin, mä muuten ajattelin, että mä voisin vuokrata illalle jonkun leffan, jos kiinnostaa. No, kiinnostaako? Joko päätit? Vai mitä? No, että kun mä haluut, Janne vai Anton. Äläkä väitä, että et mukaan miettinyt niitä. No, puhutaan jostain muusta. Vaikka siitä, että oot sä löytänyt duunia. En mä kerennyt etsiä. Miten niin et oo kerennyt? Sullahan on ollut kaikki päivät aikaa. No niinhän sitä luulis. Mä joudun seuraa tätä sun miesvääntöä. Se on muuten yhtään hassumman näköinen se Anton. Ei niin. Se on muutenkin tosi kiva. Mut sä et sit koske siihen. No, saaks mä Jannen sit vai? Se oli sitä kyllä tosi söpö parit. Joo, ei kiitos. Mut onhan se nyt vähän epäreilu, jos sä saat molemmat. Kyllä säkin vielä löydät jonkun. Olisi se ihanaa olla tollassa kahden miehen loukussa. Enpä nyt tiedä, onko se niin ihanaa. Mut kutsu on voimassa, jos satutkin pääsee. Mä oon 2 minuuttia poissa ja sulle muuta seuraa. No, mitä sä sanoit sille? En mä ehtinyt sanoa mitään, kun sä paukahdit paikalle. Ja Anton luuli, että mä oon sunkaan. No korjasit sä sen? En todellakaan. Sä ansaitsee kunnon näpäytyksen sen Fritzo show jälkeen. Sä oot selkeästi löytänyt sun sisäisen pelinaisen. En mä silti tiedä, mitä mä teen. Janne omalla tavallaan on ihana ja se ainakin olis tosissaan munkaan. Anton taas ei halua mitään vakavaa, mut se saa mun pää ihan sekaisin. No kato rauhassa, mitä tapahtuu. Ja anna kummallekin jätkälle tilaisuus. Eli periaatteessa tee kaikki just päinvastoin kuin mitä mä tein Lari ja Miskan kanssa. Moi sua. Eiks Brysselissä ollut ketään kivaa? No onhan siellä yksi pissaava patsas. Mun mielestä sun kannattaa tsekkaa, mitä se Anton haluaa. Janne ja se vuokraleffat on jo nähty. Ei sillä, että niissä olisi yhtään mitään vikaa. Antonin kuvio, että mä en kyllä osaa ulkoa. Noniin. Eli Tännilän treffiseura on vissiin päätetty. Taitaa olla. Lari päätti sit jäädä tänne. Jos multa kysytään, niin se oli ainoa oikea ratkaisu. Mites? Ootko itse ajatellut jäädä vai meinaatko pysyvästi muuttaa haavemaailmaa? Sorry. Ei ole vaikea arvata, ketä sä mietit. Ei varmaan. Mä olisin ehdottaa silti nähtä se tänään. Mutta se taitaa olla pikkusen liian innokasta. Eikö se nimenomaan sanonut, että se haluaa viettää enemmän aikaa sun kanssa? No mä kysyn silti, jos se haluaisi lähteä vaikka yksille illalla. No niin, nyt ei voi enää perua. Aha, sehän oli nopeata toimintaa. No menette joku toinen ilta sitten. No kai mä jaksan sen verran odottaa. Kiitoksia. Kiitti, moi. Olisiko mun sittenkin pitänyt ottaa se sininen? Mä en usko, että Antoni hirveästi kiinnostaa, minkä värisen paidan se repii sun päältä. Lopeta.
Kai mä saan vähän jännittää. Toi menee paniikin puolelle. No ehkä vähän. Ihanaa olla pitkästä aikaa onnellinen. Eli kannatti antaa sille uusi mahdollisuus. Antonin kaava on jotenkin niin helppo jutella. Ai sitten kutsutaan jutteluksi nykyään. Kyllä se suuteleekin ihanasti. Ainakin suhtautuu tähän yllättävän kypsästi. No mistä sä sai tietää? Mut se näki meidät yhdessä. Aluksi kävi vähän kierroksilla. Mut sit se tajus tilanteen ja toivoi, että mulla on kaikki hyvin. Katos Janne. No, hyvä, että sä ymmärs, milloin kannattaa luovuttaa. Vaikka toisaalta kilpakosinta olisi voinut olla aika hauskaa seurattavaa. Näytäpä mulle nyt hei vielä se supersuutelijan kuvat. Mäkin voin antaa kunnon arvosanan. Katsotaan se deittiprofiili. Siellä on parhaat. Että et vaan katsois siinä toivossa, että se olisi poistanut profiilinsa. No, mikä tuli? Se on nyt täällä paikalla. Niin? Mitä sä vonkaa muita naisia, vaikka sä sano mulle, että siellä on kiire duunissa? Vinaa nyt! Mikä turbovaihe sulla on päällä? Pitää ehtiä takas duuniin. Okei. Onko säkille työskentänyt noin siistii? Miksei. Siisti duuni, ok palkka. Joonatanilla oli vähän eri kokemukset samasta hommasta. Mä oonkin pikkusen skarpimpi kaveri kuin se. Ei millään pahalla. Musta on kiva nähdä, kun sä oot noin iloinen. Vielä kun sä tais sut hymyilee. Ja kun mä sanoin, että hymyilee. No, missä matka? Mä oon menossa duuniin. Mut Iida taitaa olla vapaalla. Ehtisit sä vaikka... Mut mä oon menossa töihin. Tai oikeastaan mun pitäis olla jo siellä. Okei. Mut mä laitan sulle myöhemmin viestiä. Et nyt ala synkistellä ton jätkän takia. No, ärsyttää vaan. Mikä? No, en taida olla kauhean korkealla sen listoilla. Sillä oli vaan kiire duuniin. Vai oot sä kenties stalkannut sen deittiprofiiliin? Arvaa. Aina kun mä katon sen paikalla. Ehkä se vois sanoa samaa susta. Mut okei. Ehkä se ei vaikuta valitettavasti kaikkein luotettavimmalta tyypiltä. Ainakin sä tiedät, mikä se on miehiä. No, ehkä sä kesytät sen vielä. Moi. Moi. Lähden mukaan shoppailemaan. Ei pysty. Pitää vahtia Oliveria, kun faijalla on treffit. Hyvä, että jollain on. Oot sä kateellinen? Ilmeisesti. Näin Jannen päivällä. No? Se oli jotenkin tosi vaivannuttavaa. Eikö teidän pitänyt olla kavereita? Piti. Siksi mä meninkin Amandaan hakemaan ruokaa. Ja se ei mennyt hyvin. Mm-mm. Se taitaa vähän roikkuu sussa. Ja mä siinä yhdessä toisessa. Voinko mä kysyä, että mikä siinä tyypissä on niin ihmeellistä? Sen kun tietäis. Jotenkin mä vaan pystyn vastustamaan sitä. Ainakin senkaan on kivaa. No, ihan niin kuin Jannenkin kanssa. Janne on eri juttu. Mulla on tunnettu jo niin kauan. Mä en vaan halus satuttaa sitä. Sit sun pitää hoitaa tää jotenkin kypsästi. Nää. Niin mä aionkin. Miltäs Jannen imuttelu tuntui? Ihan hyvältä. Janne oli liikuttava innoissaan. No kai nyt. Se on ihan rakastunut suhun. Olisit nähnyt, miten pahasti se loukkaantui, kun mä sanoin, että se pusu oli moka. Mä oon ihan hirveä. Sun pitäis nyt ihan alkuun unohtaa se Anton. Se tekee susta tollasen epävarman, inisevän teinin. Niin kai. Ja sit kun oot unohtanut sen, niin mietit, mitä oikeasti haluat. Jannen, vai pitäisikö sun olla hetki yksin? Metsin eka oikee työaamu. Salkku ja kaikki. No, eikö se ole upea? Se
Sähän näet melkein siltä, että sä tietäisit, mitä sä oot tekemässä. No joo, mutta vaan melkein. Mä en millään sano tätä. Ja faija ehti lähteä. Osaat sä? No, mä joskus talelle laittanut. No niin, hyvä. No, kuuluuko siitä sun pelurimiehestä mitä eilen? Arvaa. Tuijotin puhelinta epätoisesti siihen asti, että nukahdin. Sitä paitsi miksi edes soittaisi mulle, kun se näki mut suutelemassa Janneen. Täytyy sanoa, että sun juoni oli ehkä pikkusen ontuva. Ette sitten muutenkin vähän niinku tapaile Antonin kanssa? No ehkä pikkusen ontuva se tapailukin. Me ei koskaan nähdä ja kostoks mä sitten nuolen toista miestä. Onks Jannesta kuulunut? Ei. Sekin varmaan vihaa mua. Pitäisikö sun korjata välit sen kanssa? Ainakaan se ei osaa sanoa tuollaista kohtelua. Sano toi sille. Tuskin se haluu nähdä mua. Onks nyt hyvä? On. Kiitti. Ja koita nyt selvitä, hei. Tsemppiä ekaa työpäivää. Ja hei, pidä varas Akinkaan. Totta kai. Moi, onks Iida täällä? En mäkään haluaisi mitään häiriöitä. Mut mä käyn kattoo, kuka se on. Jos siellä kukaan tärkeä, niin mä en avaa. Okei, no parempi olla vähintään Ruotsin kuningasta, se ovi pysyy kiinni. Näytti joltain lahkolaiselta. No avottaa ovi, nää on jossain rauskaa viihdettä. Mä et sä just sanonut, että... Mä ikin kertonut sitä, kun mä esitin sitä uskovaista sitä Jarmon kipurusofiin. Se mietin, että alkaa etsiä Matleenaa semmoseen lahkoon ja... Sä mä voin nytkin olla Jarmo. Onko sun aina pakko pelleillä? Tää on ihan sairaan hauskaa, luota muu. Jumalan terve! Tervepä terve. Mulle jäi työpapereita tänne. Tuli duunista ja näin Antonin tuossa ovella. Ja ajoit sen pois? Joo. Mä sanoin, että et sä oot kotona. Mä ajattelin, että haluatte puhua rauhassa. Vaikuttiko Anton vihaiselta? En minä tiedä, miltä se vaikutti. Mitäköhän se halus? Löytyy sen papereita. Joo, tässähän ne just on. Joo, kiitos. Kertoks Iida muuten, että mulla on palattu takas yhteen? No ei Iida kertonut. Onneksi olkoon. Me voidaan nähdä tänään myöhemmin. Jutellaan sitä paremmin. Jep. Nähdään. Moikka. Miltä se vaikutti? Janne vai? Ei kun Anton, kun se oli siinä ovella. Sä oot hämmentävän kiinnostunut sen tekemisistä. Siihen nähden, että just palasit yhteen Janne kanssa. Mä haluan tietää, miksi se oli tulossa näkemään mua. No ehkä siksi, että se kostopussasit Janne ja sen edessä. Siksi mä just luulin, että se ei halun nähdä. Ihan oikeesti. Kerrataan se nyt vähän. Sä pussasit Janne tehäksesi Antonin mustasukkaseksi. Nyt sä oot Jannen kanssa yhdessä, mut silti sä mietit Antonia. Kiireinen mimmi. Mä oon ihan sekopää. Etköhän sä tehnyt ihan oikein, kun valitsit Jannen? Anton ei tee sulle hyvää. Niin, kai. Siis nytkö sä epäröit jo?